Tiedätkö mitä? Ei sun isä, äiti ja siskot ole kuolleet. Ne on tuolla. Niistä on tullut tähtiä, ne katsoo meitä tuolta. Nyt meidän pitää sanoa niille hyvää yötä. Hyvää yötä Myrskyn isä, äiti ja siskot. Hyvää yötä isoäiti. Hyvää yötä hipsuhamsteri. Onnimato ja Pekko Koppakuoriainen. Hyvää yötä äidinne Taavo ja kaikki maailman kuolleet eläimet. Tiedätkö mitä? Ei sun isä ja äiti ja siskot ole kuolleet. Ne on tuolla. Niistä on tullut tähtiä ja ne katsoo meitä tuolta ja niille pitää sanoa hyvää yötä. Hyvää yötä Myrskyn isä, äiti ja siskot. Hyvää yötä isoäiti. Hyvää yötä hipsuhamsteri, Onnimato ja Pekko Koppakuoriainen. Hyvää yötä äidinne Taavo ja kaikki maailman kuolleet eläimet.